Niin, se oli tässä näin. Tuolta tieltä ajettiin autolla. Vaimo huomasi tänne takaoikeelle. Tuosta kansakalliossa joku oli järvessä. Ja sitten myöhemmin tuolla reissun päällä kävi ilmi sitten vasta, että hän oli siinä niinku horjahtanut. Mä ajan taas uusi ympyrä lamme ympäri ja tultiin uudestaan tuosta ohitse. Mä näin, kun kaveri tonne heilasi tuonne järveen selälleen. Ja vähän aikaa jatkettiin vielä matkaa, että mutta pakko ajaa ympäri. Sitten me nähtiin, että hän kelluu täällä. Ajettiin tuohon viereiselle parkkialueelle ja sitten mä tulin tänne rantaa ja totesin, että siellä se kaveri on veden varassa eikä itse pääse varmaan ylös. Ja meni hänet tähän kalliolle ja sitten siinä kaikki oikeastaan meni hyvin siinä vaiheessa, että vähän oli vettä suussa, mutta se loppujen lopuksi kaikki meni ihan hienosti. Että ei se, nopea tilanne, nopeasti ohitte ja hyvä mieli tuli, kun kaikki meni mukavasti.